Alivoimalla muun muassa kolme vaihtoa. Kiekollisesti pelannut Bork. Erittäin varmaa peliä. Syöttöprosentti on 92 kanadalaispakilla näissä kahdessa ottelussa. Luke Martin pitää viivan. Julius Nättinen. Ja sieltä ensimmäinen laukaus ja ensimmäinen torjunta Jakuba Malekille. Ja heti lähtee sitten myöskin pieni tuuppiminen käyntiin. Adam Glendening puolustaa omia maalin edustalla, kun Lehterä on siellä IFK:n ykkösketjun kerran hämmentämässä hieman tätä tilannetta. Ja edelleen meinaa jatkua, joten otetaan ainakin Lehterä ja Glendening ja Nättinenkin siellä mukana, mutta Adam Glendening heti ensimmäisessä vaihdossa ainakin näyttää, että Ilves maalille ei turhaan tulla tänään hyppimään. Siinä vähän Glendeningin oma pakkipari Freeman tulee häntä päin tuossa tilanteessa ja sen jälkeen lähtee sitten pienimuotoinen ensimmäinen tunnustelu tähän iltaan liikkeelle. Palve ja Lehterä illan toiseen aloitukseen. Ja tässä myöskin liigan eniten aloittaneet pelaajat tällä kaudella Lehterällä. Eniten aloituksia! Julius Nättinen ja peli on 1-0. Lehterä ottaa 10-0 puhtaan aloitusvoiton Palveelta. Ja Julius Nättinen lataa ranteella etukulmasta sisään. 14 sekuntia takana. Aloituksissa IFK on liigan paras joukkue tällä kaudella ja tässä jälleen yksi näyte siitä, mitä niistä aloituksista parhaimmillaan syntyy. Puhdas aloitusvoitto Lehterältä ja Julius Nättinen laukoo kiekon siitä B-pisteen yläpuolelta etukulmasta kilpikäden puolelta sisään. Malek varmasti ottaisi tämän takaisin, mutta ei voi ottaa. Toinen veto uppoaa sisään ja Nättiselle kauden 17 maali. Pistettä ja meille jälleen maali tilille lisää. Väänänen siirtää kiekkoa eteenpäin ja sen jälkeen sitten jälleen jatkuu tuuppiminen. Nyt ovat Leo Komarov ja Otto Latvala vastakkain. Ja siitä vihelletään peliä poikki, kun 1,5 minuuttia pelattu ja varsin värikkäästi ilta liikkeelle lähtenyt. Vähän on linjatuomari siellä Komarovin epäonneksi välissä. Kun isoa miestä Otto Latvalaa menee Komarov, joka on kolmen ottelun piste putkessa. 3 viime peliin, 2. Loppukauden sivussa ovat Melart, Manninen ja Talberi IFK:lta. Ykkösketjum tulee toisen kerran kotijoukkueelta jäälle ja Palveen johtamaan Ilves ykkönen joutuu jälleen sinne omalle alueelle tätä tilannetta selvittelemään. Luke Martin toimittaa laidalta ja sitten Lehterä ja peli on 2-0. Jori Lehterä pääsee 2 kertaa yrittämään maalin kulmalta ja toimittaa kakkosella sisään 2-0, kun peliä pelattu vain 2:25. Ilvekselle, liigakärjelle ja liigan ylivoimaisesti parhaalle vierasjoukkueelle. Todella tyrmäys alku tähän iltaan. Ensin Luke Martin, sen jälkeen Nättinen ja hienosti Nättinen selän takaa. Tästä nähdään Nättinen siitä kiepauttaa selän takaa Lehterälle, joka on tuolla selustassa. Ja Lehterä pääsee pari kertaa yrittämään ja sen jälkeen tuonne IFK-kannattajan kulmaukseen tuulettamaan. Malek torjuu ensimmäisen, mutta toisella Lehterä pistää sisään. Ja näin, kuten nähdään, Jakuba Malekin keskiviikkoilta on lyhyt. 2:25 pelattu ja 2 torjuntaa taisi Malekille vain tuossa tulla. 2 päästettyä maalia ja sen jälkeen mies istumaan Ilveksen vaihtopenkille, joten nopeasti reagoin. Korkea karvaus, paine, peli aiheuttanut tässä ensimmäisellä kympillä Ilvekselle toistuvasti vaikeuksia omalla alueella. Ja sitten kokeillaan puolestaan Taposta. Joona Ikonen yrittää päästä riparista iskemään, mutta ei tuohon pomppukiekkoon osu. Ja sitten hyökkää Ilves ihan hyvännäköisesti laidalta. Keskelle tulee palukiekko. Antti Pihlström taistelee sen hyvin pois. Parikka. Pihlström ja paitsio IFK:lta ja jälleen on Komarov hämmentämässä. Latvala ja Komarov toisen kerran tänään. Ja Pihlström on siellä myöskin antamassa omaa panostaan 1086 ammattilaisottelun kokemuksella. Mutta tässä Komarovia käydään pienellä liigan katkolla.
Tässä nähdään sitten liigamainoskatkon aikana tapahtunutta, eli Leo Komarov show pyörii Helsingissä. Koko tuon minuutin mittaisen liigan powerbreakin aikana Leo Komarov pyörii, hyörii ja räpättää tuossa Ilveksen vaihtoaition edustalla. Ja varsinkin Jeremy Gregoiren kanssa teki hieman lämpimämpää tuttavuutta. IFK 2-0 maaliin, Luke Martinille siis syöttöpiste, kun tuli, niin se nostaa Martinin tämän kauden saldon nyt 41 pisteeseen, joten Luke Martin on tällä hetkellä tasapisteissä Ilveksen. Ja nyt tulee sitten käytösrangaistus. Ja jos veikata pitää, niin no, arvaatte varmasti kenelle. Sieltä nousee Komarov itse. Käytösrangaistus, peli käynnissä ja ilmeisesti suu käy Komarovilla koko ajan tuolta vaihtoaitiosta, joten siihen nyt sitten tuomaristo reagoi ja kädet lanteille ja Komarov ihmettelee. Nyt ei tietenkään tänne päin, tänne asti tiedä mitä sieltä, minkälaista tekstiä sieltä on tullut, mutta kuitenkin toivoisi, että ainakaan tunnetta ei tästä nyt ihan hevillä tällaisilla jäähyillä vietäisi. Maalin edustalta vauhtiin. Mäntykivi 41 pistettä ja kolmatta kautta peräkkäin parantanut pisteennätystään Ilves-paidassa. Glendening menettää kiekon viivalla Nättiselle. Nättinen hyvällä potkulla eteenpäin. Tulee keskelle, käsi pystyssä. Onko rankkari tämä, kun Freeman on siinä rikkojana? Jälleen on Ilveksen ykköspakkipari omissa vaikeuksissa koukkaamisesta 2 minuuttia. Kakkosella selviää Ilves-kapteeni Niklas Freeman, kun Julius Nättisen hyvä lentokeli näyttää jatkuvan. Nappaa kiekon Glendeningiltä. Adam Glendening on sanottava, että viime peleissä on kyllä Glendening ollut aika isoissa vaikeuksissa. Yhdysvaltalaispuolustaja, joka vakuutti ja suorastaan dominoi liikaa tultuaan nuo ensimmäiset reilut tai vajaat. On voisi olla reilut 25 ottelua, mutta Nättinen. Pau. Ja sitten Gregoire iskee ja siitä pääsee loistavasti yrittämään. Eli Gregoire vaan Joona Ikonen. Gregoire oli siinä tovi sitten myös jäällä, mutta Ikonen on jälleen tulisena iskijänä paikalla. Tälläkin kaudella Ikonen on 2 alivoimamaalia tehnyt. Viime kaudella teki vielä enemmän. Ja siinä jälleen kerran näytet, kun hienosti Ikonen haistaa paikan ja irtoaa. Ilves on tehnyt liigassa peräti 6 alivoimamaalia tällä kaudella, joka on enemmän viime kierroksilla ottanut isoja harppauksia parempaan suuntaan. Billström! Erinomaisesti pelattu. Pelattu kuvio IFK:lta ja sitten möyhennetään tuolla päädyssä. Ja kättä on jälleen pystyssä päätuomari Sakari Suomisella. Antti Billström polkaisee siitä liikkeelle kuin 20 vuotta sitten nopeimmillaan. Ja pääsee loistavasti vielä tänttäämään tuosta päädystä kimmonneesta kiekosta. Gunnarsson kuitenkin torjuu, mutta tässä nähdään kuinka komeasti 39-vuotias Billström tikkaa. Ja sen jälkeen on sitten Seppälän ja Masiinin välillä tuo pieni painituokio, tai ei paini, vaan enemmänkin tuuppimistuokio, jonka myötä molemmat. Siitä vielä Seppälä tulee alueelle, kun Mäntykivi kaatuu tuossa keskialueella sinä sen kummempaa. Ja näin ensimmäinen erä päättyy ja vielä siellä Lehterä Glendening yksi pikku tuuppaisu summerin soiton jälkeenkin. Jori Lehterältä todella kova ensimmäinen erä ykkössentteriltä tähän kärkiotteluun. Seppälä Baum karvaamassa kiekkoon Ratinen viivalle. Masiin laukoo. Päätyy kiekko Bau siitä maalin edustalle. Ei ole enää Ilves-pelaajia paikalla. Ja Mikko Maksoosteen taustalla on mylly syntymässä, mutta siellä on myös päätuomari paikalla Seppälä ja Gregoire. Ja päätuomari Stefan Fonselius komentaa siitä molempia pois tilanteesta ja viilentymään rangaistusaitioon. Se lähtee täältä. Niko Seppälä, joka todellakin laittoi kunnon 5 pisteen juntan IFK:n edellisessä ottelussa. Tyylikkäitä otteita nähtiin tuolla rintamalla Seppälältä Hämeenlinnassa. Nyt oli aika lähellä, että olisi Gregoiren kanssa tilanne eskaloitunut. Gregoire on kyllä selvästi tänään ollut syystä tai toisesta IFK-pelaajien kohteena tuolla osastolla. Ja tässä puolestaan tuo aikaisempi Parikan ja Toni Sundin välinen jäälle. Palve
Hänen laukaus Taponen torjuu ja sitten Ilves jäähy lähellä. Ei kuitenkaan tule. Näytti Päkkilän Kampilta ja taas seuraava pari siellä Nymanin mailla. Mikke Max Åstenin luistimessa kiinni todella pitkään. Joten sattuu ja tapahtuu. Kyllä päätuomari kaksikko Fonselius Suominen on tänään myöskin testissä. Kaskimäki. Edelleen Kaskimäen hallussa. Kiekko pysyy ja nuorten ja nyt se Ilves jäähy sitten tulee. Ja se tulee puolustaja Rautaselle Kampituksesta. Ja sitten Mäntykivi ja Kaskimäki. Mäntykivi jakaa vähän vasenta suoraan Kaskimäelle. Tässä on, voi sanoa, yllättävä parivaljakko Kaskimäki-Mäntykivi. Ja sitten Åsten Suomi ja johan tapahtuu. Ja nyt meinaa eskaloitua useammankin parivaljakon välillä, joten linjatuomaritkin joutuvat tosissaan hommiin. Päätuomarit nostavat käsiä pystyyn. Borg pitää Eemeli Suomesta kiinni täällä. Ja sitten Kaskimäen ja Ratisen välillä on tunnetta ja tuoksua. Joten kyllä ovat tänään toivottaneet IFK ja Ilveksen pelaajat erittäin lämmintä ystävänpäivää todella moneen otteeseen. Ja kuten nähdään, kotiyleisö näyttää tästä syttyvän. Tuossa aikaisempi Päkkilän tilanne. Sitten Nymanin mailla tarrautui Åstenin luistimiin. Sitten Kaskimäen jalkakikkaa. Tästä tulee Rautaselle Kampituksesta 2 minuuttia. Ja sen jälkeen lämpenevät tunteet. Mäntykivi antaa Kaskimäen kanssa vähän puolin ja toisin tässä kovuutta ja Åsten. Suomi oli useita parivaljakoita. Mäntykivi, Kaskimäki heistä ehkä yllättävin. Joten kuten tovi sitten todettua, Fonselius Suominen kaksikolla. Tänään hommia. On hommia myös jäähyaition oven aukojalla. Nimittäin nyt on sitten klassikko kamaa, kun molemmilla joukkueilla on siellä yksi kentällinen vaihtoaitiossa. Aivan lämäri fiilikseen tässä pääsee ystävänpäivä illassa ja Komarov ei ole jäähyaitiossa. Se on ehkäpä yllättävin tilanne, mutta ruuhkaa siellä on. 4 pelaajaa IFK:lla ja nähdäkseni 5 pelaajaa Ilveksellä. Helsingin IFK ja Tampereen Ilves ovat aika monta monituista trilleriä finaaleja myöten esittäneet suomalaiselle urheiluyleisölle historian saatossa. Ja välillä on nähty myöskin kannattajien puolelta todella upeita kunnianosoituksia ja kannustuksia. Varsin hyvin on muistissa IFK-kannattajien tsemppitoivotukset ja paremman tulevaisuuden puolesta osoitetut kyltit ja lakanat Tampereen Hakametsässä aikoinaan silloin, kun Ilves oli historiansa kurimuksessa aikoinaan. Kunnioitusta löytyy näitä molemmilta seuroilta ja pelaajilta todella paljon, mutta tänään on sitten myöskin tunne ollut sillä tavalla pinnalla, että kaikenlaista kähmintää on nähty. Ja Komarov pyörii ja hyörii. Katsotaan nyt kaiken kaikkiaan minkälaisia tuomioita. Kyllä IFK:ltakin se kentällinen saadaan täyteen sinne jäähyaitioon, kun myös Borg sinne istahtaa. Siellä on Seppälää, siellä on Åsten ja on Borg, on Kaskimäki. Ja Ilveksellä niin ikään 5 pelaajaa tuolla rangaistusaitiossa, joten nyt on puolestaan vaihtoaitioissa väljää. Siinä erinomainen kuva joukkueiden jäähyaitioista. Mutta näyttää siltä, että IFK:n ylivoimapelillä tästä jatkettaisiin, eli Rautasen kampitusjäähy, kun hän kampitti siinä IFK-hyökkääjä Kaskimäen. Ja Roope Taponen näyttää myöskin hartioitaan. Tulee neljän Ilves-pelaajan välistä, heittää sinne Gunnarssonille ja menee perään tietysti Otto Latvala ja Leo Komarov. Ja Latvala pistää siitä sitten vähän Pohjanmaan murteella. Me sieltä kun on kotoisin Komaroville terveisiä, että joko loppuisi tämä leikki. Ja nyt sitten aika monta pelaajaa vapautuu tuolta jäähyaitiosta. Sieltä tulee jonossa kuin ämpäri jako tilaisuuteen molempien joukkueiden jäähyaitiosta pelaajaa pois. Ja 5:llä 5 vastaan jatketaan tämän jälkeen. Viimeisten pelien osalta, kun yrittää erikoistilanne prosentteja katsoa, niin ne eivät pidä paikkaansa.
se tässä kerrottakoon. Ja sitten seuraavaa tökkimistä maalin edustalla Stranski ja Kotkansalo. Ja nyt tässä ei kyllä hirveän paljon jääkiekkoa ehditä pelata, kun jokaisella katkolla näyttää tapahtuman. Peter Koritek on siellä hämmentämässä. Yllättävän tunnepitoinen on kyllä tämä ilta ollut. Voi sanoa ensimmäisestä vaihdosta lähtien. Ensimmäisessä vaihdossa nähtiin jo siellä Glendeningin toimesta Ilvesmaalin edustalla vähän ronskimpia otteita, ja sen jälkeen on kyllä koko ajan tapahtunut. Nyt on Rautanen ainoana pelaajana tuolla jäähyaitiossa. Sieltä kiekko on Mäntykivi taitavilla lapasilla. Mäntykivi peippailee eteenpäin, jakaa Suomelle, ja Suomi yrittää siitä niin sanotusti läskiriparia Joona Ikoselle, joka oli tuolla toisella puolella. Mutta Taponen ei patjasta ulos torjuntaa anna, vaan pysäyttää suoraan. Ja sitten jälleen pienet hellyyden osoitukset käydään liigan mainoskatkolla, kun vajaa 8 minuuttia pelattu toista erää. Siinä sitten jälleen yksi lasillinen lisää Leksa Komarovia tältä illalta. Porissa Komarovilla SM-liigaurallaan hopeaa kaulaan tulokaskaudella. Ilves-paidassa kuin mitä hän pelasi Jypissä. Jypissä 23 minuuttia ottelua kohden, ja nyt on sitten myöskin Ilves ylivoimaa tulossa. Oli myöskin erinomainen maalipaikka, joka ryöstetään Joona Ikoselta, ja sen myötä Jori Lehterä joutuu 2-minuuttiselle huitomisesta. 8.09 pelattu toista erää. 2 minuuttia huitominen, ja se on tuosta tuohon mailaan Lehterältä niin sanotusti teko, joka oikeastaan vain piti tehdä. 2-minuuttinen on tästä pienempi paha kuin se, että Ikonen olisi iskenyt suoraan kavennusmaalin. Nikulla liigapelaajista eniten ylivoimapisteitä tällä kaudella. Palve. Keskeltä pomppaa Niku tällä. Taponen torjuu. Paluukiekko vielä yrittää. Nyman yrittää, mutta Taponen on heittäytynyt kiekon päälle. Ja on siellä levynä haara-asennossa. Ja kiekko on räpylän alla. Ja Nyman joutuu vielä vilkuilemaan taakse, että ei uponnut tästä. Useamman kerran Ilves-pelurit pääsivät sieltä yrittämään. Sami Nikun laukauksesta lähti tämä tilanne liikkeelle sinne maalin edustalle. Ja Petteri Lindbom myös. Lähellä on myöskin, että sulkisi, mutta ei sulje Lindbom tuossa tilanteessa kiekkoa. Ja pitkään jatkuvat Ilves-pelaajien yritykset siinä. Suomi ja Nyman etunenässä. Keskialueella Pihlström kärkikarvaa ja ylempänä Komarova pysäyttää keskialueella Väänänen. Hänet taklaa Grégoire irti kiekosta. Kiekko seuraavaksi Ilves alakertaan Rautaselle. Ja sieltä toiselle puolelle haetaan Masiinin kautta. Mitä tapahtuu? Komarov ja Grégoire, katsokaa! Tämä parivaljakko on monesti tänään ollut toisiaan vastaan. Ja nyt he lipuvat kuin Ruotsin laiva tuonne laidalle. Mutta tästä ei sitten kuitenkaan mitään ihmeellisempää. Se on pelkkää tuijotuskilpailua Komarovin ja Grégoiren välillä. Ja tästä tulee muuten aika ilta, pitkä keskiviikkoilta loppujen lopuksi, kun aina tämän kaksikon kohdatessa jäällä tapahtuu jotain. Grégoire taklasi Väänäsen irti kiekosta. Ja sen jälkeen alkaa sitten tämä Komarov show jälleen kerran. Ja kyllä siinä Grégoire myöskin vähän näyttää meidän oikeaa lapastaan, että tiputetaanko vai mitä tehdään. Grégoire, Komarov. Komarov ei paljon juttele. Grégoire lasta 10 tai ainakin 10 vuoden 1974 IFK-mestarijoukkueen jäsentä tänään pääsi kutsuvieraana tänne paikan päälle. Nyt katsotaan, mikä on Ville Meskasen tilanne. Nimittäin Meskanen vähän poistuu kasvojaan pidellen. Ainakin tästä vaihtoaitioon kolhua tulee tuolla laidalla. Viime peleissä kuumassa vireessä olleelle Ilves-hyökkääjälle. Tuossa nähdään tilanne Jääskän kanssa on tämä. Mutta Meskanen poskeaan siellä pidelle näyttää kuitenkin siltä, että pystyy hommaa jatkamaan ilman sen isompaa. Tällä kaudellahan Meskasella Suomi pysyy hyökkäysalueella. Masiin liukuu toiselle puolelle, Suomi keskelle, Ikonen IFK välissä ja Kaskimäki irtoaa tästä läpi ja vie kämmenelle ja tolppaan.
Onpa loistava irtiotto nuorelta Aleksanteri Kaskimäeltä. Ja ansaitut aplodit kotijoukkueelta, vaikka ihan viimeistä silausta vaille se lopulta jäi. Ja sitten pitkä kiekko tästä, aloitus Ilves päätyyn. Siinä pari minuuttia mentiin Ilveksen pörrätessä hyökkäysalueella, mutta Kaskimäki sen lopulta katkaisee. Ja tässä nähdään Kaskimäki irtoaa kun Hauki rannasta ja jättää sieltä Ilves-pelaajat asemalle. Yrittää vielä rystyltä kämmenelle ja uittaa siitä sisään tuosta kilpikäden puolelta, mutta sivutolpaan se pysähtyy. Korkea heitto sinne alueelle. Mutin, Mäntykivi menee ahdistamaan Ikonen ja Suomi mukana. Kumpikaan ei kuitenkaan kiekolle pääse ja näin Kaskimäki kääntää suuntaa hyökkäyspäätä kohti. Kaskimäki ollut jälleen pirteää! Jesse Seppälä on siinä vierellä! Kaskimäki tuo ja Jesse Seppälä napauttaa maaliin! 3-0 IFK:lle, kun 9 minuuttia on jäljellä ja nyt on pelin kannalta kyllä iso osuma. Ilves on hyökkäysalueella, mutta Kaskimäen johdolla kääntää IFK ja siitä Kaskimäki tuo keskelle. Ja vähän melkein Kaskimäen lavasta, mutta kyllä se on pikku nopea. Lyhyt syöttö Kaskimäeltä siihen vierelle ja Jesse Seppälä laukoo kilpikäden puolelta etukulmaan. Kolmas maali tähän kauteen Seppälälle. IFK johtaa jo 3-0. Iso jos tämä tahti säilyy samankaltaisena loppuun asti, niin varmasti on IFK tämän kauden yksi parhaista otteluista. Ja totta kai myöskin voi sanoa tietyllä tapaa, että ollut nerokas pelisuunnitelma, kun Leo Komarovin johdolla IFK. Nyt tulee muuten ikävä isku Iiro Pakariseen tuossa keskellä. Ja näin sitten katsotaan roihahtavatko tunteet. Pakarinen menee Greguaan perään aika tulisena. Gregoire, oliko siinä huitaisu sitten Pakarisen käsille, joka tuli. Gregoire lähtee jäähyaitioon 7-18, kun on kolmatta jäljellä. Ja nyt myös päätuomari Sakari Suominen näyttää, että videolta lähdetään tarkistamaan. Joten tässä on sitten mahdollista myöskin isompi rangaistus Jeremy Gregoirelle kyseisestä tilanteesta. Pakarinen on tuolla vaihtoaitiossa, saa jääpussia sieltä käteensä, mutta ei ainakaan joudu poistumaan. Tuossa nähdään aikamoinen viikate sieltä Gregualta kyllä tulee. Ja nyt tosiaan tuomaristo tarkistaa videolta parhaillaan tuota tilannetta ja mahdollista. No, katsotaan nyt sen mun valmis. Ja kyllä, sieltä lentää Gregoire ulos. Vitonen tulee ja Jeremy Gregoiren ilta päättyy tähän. Joten Gregoire oli monessa mukana, mutta ei kyllä lopulta plusmerkkisiä juttuja tältä illalta saa mukaansa. Ja nyt IFK-kapteeni Lehterä menee sinne myös Gregoire perään. Ja Gregoire näyttää vielä tällaisia käsiliikkeitä sinne. Se oli sellainen Gregoiren ilta. Leo Komarovin hämmennys pihdeissä oli Gregoire koko tämän illan. Ja se päättyy sitten lopulta todella typerään huitaisuun. Ja toivotaan, että Pakarinen ei tuosta isommin loukkaa kättään. Ainakin on vaihtoaitiossa. Katsotaan nyt. Nousee ylös ja kyllä nyt Pakarinen itse asiassa kävelee tuolta vaihtoaitiosta pukukoppiin parhaillaan lääkäri perässään, joten toivotaan tosiaan, ettei tästä nyt sitten Latin Nättinen ja nyt pääsee Mäntykivi väliin ja onko tässä aihiota? Mäntykivi, Ikonen on mukana, siitä Ikoselle ja Taponen torjuu, joten siinä se oli se Ilveksen mainittu alivoimatilaisuus, joka olisi kyllä viimeiseen 3 minuuttiin kyllä tuonut vielä aika paljon jännitystä, jos tuosta Ikonen vielä sitten loppujuhlien jälkeen on luvassa illan värikkäimmän hahmon Leo Komarovin haastattelu, joten etsiota tulee taustalta muuten vielä. Taustalta tulee Luke Martinille huitomisesta nyt rangaistus. 52 sekuntia jäljellä. Martin huitaisee Meskasta. Ihan turhaa tuota tilanteen ulkopuolelta takaa. Tässä se nähdään. Siinä Meskanen kaatuu vähän Martinin päälle ja on lähdössä pois. Niin tuolla tavalla sitten Martin huitaisee sinne takamukselle.
joten 2 minuuttia huitomisesta. Näin ollen Ilves saa vielä ylivoimalla tilaisuuden ainakin rikkoa tuon Roope Taposen nollapelin. Ja mennään sitten tuonne jälkitunnelmiin yhden pelaajan pakeille, joka totta kai isosti vastasi siitä tunnepuolesta tänään, Leo Komarov. Ensi alkuun tietysti onnittelut. Iso 3 pisteen potti teille. Minkälainen oli sinun silmin tänään peli? Joo, kiitos. Oli hyvä peli, että hyvä alku. Että siitä se tavallaan antoi meillä vähän uskoa ja pelattiin ihan hyvä, viihdyttävä jääkiekko. No, alusta lähtien tuli myös selväksi, että tunnepuoli on tänään hyvin korkealla. Ystävänpäivää vietetään, mutta tänään ei ystäviä kaukalossa etsitty. Minkälainen oli se pelisuunnitelma IFK:lla tänään, kun ainakin vähän näytti siltä, että te lähditte tietoisestikin vähän hämmentämään tuota vastustajan pakkaa? Niin, en mä tiedä, lähdettiinkö me hämmentämään, mutta lähdettiin kova heti alusta asti. Ja niin kuin toi heti, kun tulee siinä alkuun se maali, niin totta kai se peli kääntyi vähän meille. Ja muuten oli hyvä vääntö. Mikä oli muuten, mitä niin rumasti sanoit, että jouduit tuossa jopa kympille avauserässä? Englanniksi taisin puhua, niin ei varmaan ymmärtänyt. Ei kai se. Jos istuin tuossa jäähyöllä penkillä, milloinhan mä oon viimeksi saanut kympi, on varmaan joskus KHL:ssä. Se oli mielenkiintoista, sai vähän huilata, mutta kyllä se tietysti niin kuin, toi kuuluu tähän jääkiekkoon, että kyllähän toi nyt oli vähän, en tiedä. Niin. Sain ainakin jäähyä tilastoihin, jos ei muuta. Joo, me on kyllä vähän samaa mieltä, mutta ehkä se oli se kielimuuri tosiaan, niin kuin se sanoit sitten. Alatko olla ytimessä? Nyt oli 7. peli ton pitkän loukin jälkeen. No en mä tiedä, siis pikkuhiljaa, että kyllä tietysti tässä nyt viime pelit on näyttänyt siihen malliin, mutta kyllä tässä niin kuin hommia on, että jos tähtäin on vaikka playoffeihin, jos olisi ihan täystikissä, mutta hyvä kun pääsee vielä pelaamaan ja pitäisi nauttia hetkestä ja olla kiva. No hei, Jeremy Gregoire oli selkeästi kyllä sinulla ja parilla muullakin IFK-pelaajalla tänään, niin tällaisen niin kuin lämpöyden kohteena, niin mikä siinä oli taustalla? No en tiedä, kai sekin jotain siinä, jotain se urpotti tai huuteli, mutta toi kuitenkin perhe on katsomassa, niin pitäisi kuitenkin keskittyä jääkiekkoon eikä siihen. Yrittikö siinä, näytti vähän, että yritti vähän hanskoilla tai käsillä näyttää, että pudotetaanko, mutta no pudon just, niin kuin mä oon huutunut NHL:ssä aina, tai mulle on huudettu, että ei ne lähde neloskenttään äijienkaan, niin mä vähän mietin sama homma tänään, että turha mulla on keskitty niihin. No se on just näin. No hei, vielä sitten Leksa siitä, että nyt oli aika kova kuitenkin näyttö siitä, myös pelillisesti, että IFK on menossa eteenpäin, niin mitä sä sanot siinä? Siitä kova testit jatkuu loppuviikolla. No joo, että kova viikkohan tämä on, että tietysti taas se. Ja kyllähän meillä on homma ollut hallussa koko ajan, että peli on vähän vaihdellut. Mutta kyllä nämä voitot tietysti antaa itseluottamusta. Ja kyllähän me tiedetään, että meillä on hyvä joukko. Ja sitten kun kaikki toimii niin kuin pitäisi, niin tässä on lopputulos. Että ei muuta, unohdetaan tämä ja jatketaan sitten eteenpäin. Jes, loistavaa. Kiitoksia ja onnittelut vielä voitosta.